Reseni Oy on suomalainen asiantuntijaorganisaatio, joka keskittyy laadunhallintaan ja sen kehittämiseen. Tarjoamme yrityksille mahdollisuuden vahvistaa markkina-asemaansa ja rakentaa luottamusta asiakkaiden sekä sidosryhmiensä keskuudessa. Johtamisjärjestelmän kehittäminen ja sertifikaatin hankkiminen ovat mahdollisuuksia parantaa yrityksen kilpailukykyä ja toimintakykyä sekä osoittaa halua jatkuvaan kehittymiseen. E-salkku-ohjelmisto toimii kokonaisuuden hallinnan ja kehittämisen alustana. Lisäksi tarjoamme ulkoista laatupäällikköpalvelua, kattavaa laatukoulutusta sekä apua auditointiin ja sertifiointiin. Ymmärrämme, että johtamisjärjestelmän hankkiminen voi tuntua haastavalta ja monimutkaiselta. Sitä se ei ole. Reseni Oy tarjoaa käyttöösi valmiin mallin, käytännönläheistä otetta ja kehittyvää teknologiaa onnistumisen varmistamiseksi. Me olemme aito ja ihmisläheinen laatutalo, joka tuo yrityksesi arkeen sopivia ja tarkoituksenmukaisia ratkaisuja. Ota rohkeasti yhteyttä. Yhdessä löydämme parhaat tarpeitasi vastaavat ratkaisut. Reseni luo kokonaisratkaisuja päivittäisen työn ja toiminnan helpottamiseksi. Reseni on ratkaisu.